No niin, moikka mun taas kaikille tällä kertaa. Me oltais taas pitkästä aikaa uuden Minecraft-videon parissa. Tässä Minecraft-videossa me vähän pelattais Pool Battlea Topsumaton kanssa. Sanoppas moi videolle. Moi. Joo, tää on varmaan kolmannes episodi Minecrafti. No varma. Kyllä pitäis olla. Ja joo, ja tänään me ehkä pelataan kaksi matsia, oisko? Joo, se on ihan hyvä. Ja ennen kuin mennään videon pariin, muistakaa tykätä tästä videosta. Ja käykää ja muistakaa myös tilata mun kanava, jos haluatte nähdä lisää Minecraft tai jotain videota. Muistakaa myös tilata Topsumaton kanavaa. Linkki descriptionissa. Ja muistakaa myös laittaa kello päälle, koska sitten saatte ilmoitukset kaikista videoista, mitä mä julkaisen. Ja joo, sitten. Ja Minecraft-videota on tulossa mulle, että. Joo, niin joskus. Joo, eiköhän mennä videon pariin. Alkaa heti. Aha, alkoikin heti tää. No niin, päästiin vihdoin tän peliin. Eli sali, sydän, cowboy. Voi. Weightlifting, painonosto. Kyllä mä saan sen sydän. Sydän. Joo, sydän. Tehdään sydän. Vitsi, jos me tehdään kuin neljö sydän. Ei saa. Heart. No niin, hearthan sieltä. Laitaanko mikä tää maa? Mikä olisi kova? Laitaanko punainen? No. Se on vähän niinku sydän. Joo, punainen. Joo. Venas. Miks mulla on sininen asu? Oho. Mikä mun ränkki muuta? Seasonet. Ai niin joo, mä pääsin silloin Seasonet sinne silloin yhden kerran. Yes. Mikä mun? Joku ruukie. Amateur. Eli sydän. Me varmaan tarvitaan punaista, mitä veikkaat. Joo. Oisko... Tehdään sellainen no paksu joo, sydän, ei tehdä sellaista pikseliä. Tai sellaista pikselarttia. Tai mikä sen nimi on? Nyt mulle tuli narrator. Aa joo, se on ärsyttävä. Muistaaks sä, miten se laitetaan pois? Joo. Joo, hyvä. Venä. Te hemmeti tehdään muuten sydän Minecraftissa. Eikö missä se olikaan? Voi muna. Se on siellä... Mä en itekään muista niin kauan kuin viimeksi on. Snooper, ei. Chat. Onks se chat? Joo, chat. Ei joo. Eikö ei mulla sitä narratori tässä? Narrator. Niin joo, tää on niin vanha versio. Noni, narrator off. Noni, perhana kun toi narrator tuli. Oi muna. Mulla on niin vanha tää versio, että... Mulla on 1.8.9. Se oli ainut Optifine, mitä löyty. Ja mä halusin FPS-boostin. On tässä se YK. No ehkä vähän liikaa, en mä tiedä. Sitten meidän pitää... Näin. Tehdäänkö semmonen... Näin. Joo, paksu. Eikö semmonen ihan aito sydän? Joo. Tää mä säädän. Rupes sä tekee toista kerrosta. Minä voin tehdä tän sydämen. Toista kerrosta. Niin, tai silleen joo. Tehdä tästä paksu, you know. Mm. Tosi hieno on tää sydän. Tässä on yksi vähän liian vähän. Onks näissä sama? Onne. Eiku hosori mä vahingossa. Mulla menee aivot sekä siis. Häh? Ootapas nyt. Näin. Ei. Miks me ei oota? Tässä tuli moka. Tulee vai? No joo, mä tein tästä liian... Voi juma. Ei hitto. Tää feilasi ihan huolella. Mä pitää nyt speedrunaa tää. Mä pitää äkkiä speedrunaa tää. Ahus. Neljä tällaista. Neljä. Näin. Sit tulee tuo juttu. 4 minuuttia aika. Eiks... Joo, mä aloitan tän uudelleen. Rupes tää tekee vielä... Rupes sä vielä paksuntaa, ihan vähän vielä. Oisko yksi kerros vielä vai? Eikö mä... Joo. Mä veikkaan, että kaikki sydämet tässä tulee olemaan punaisia. Mustakin vähän. Ellei tehdä pikselarttia. Sit siihen tulee mustat reunat ja... Ne. Ja vähän tummia. Joo, tää Pool Battle on kyllä ihan kiva mun mielestä. Kiva, mutta... Videot venyy, kun nää kestää näkyy 7 minuuttia, niin videot venyy ihan kauhean pitkiksi.
Sitten tässä pitäisi saada vähän leikattua tästä videosta. Teemu tässä saattaa sille jo vielä yksi kerros alaspäin. 3 minuuttia. Rupes sä tekemään seinää tähän. Tai silleen, tiedätkö? Ai, paksampi. Joo. Tai silleen, rupes tekemään tälle. Seinää. Niin, ei ihan noin. Niinku tähän näin. Tähän näin rupes tekemään seinää. Näin. Oh. Okay. Tää on kyllä niin hieno sydän, että... No on tää aika hieno oikeesti. Kun ei oo punaisia rappusia, niin tässä ei oo niin hieno. Joo, kyllä mä tää on ihan tarpeeksi hyvä. Onks tää hyvä täältä takaa? Joo, tee sä silleen, että jätät nää reunat, tiedätkö, silleen jännästi. Mulla on sellainen yksi idea. Niinku laita näihin reuniin tälleen tähän. Jätän ne vaan tälleen. Joo. Ja sitten teet tälleen samalla lailla, niinku näitä, joo näin. Tänne eteenkin pitää tehdä, mä täytän tän nopein. Okei, 2 minuuttia. Oh shit. Pitää ruveta tota niin... Pitääks tähän niinku tälleen? Joo, pitää tehdä sille jännästi. Näin. Joo. Eiku mitä? Eiku joo, ei mitä. No niin. Eiku topsu, ei tähän tälle. Sanai vahingossa. Miks täs, mikä täällä on tämmönen? Eiku täällä on täällä toisella puolella tämmönen... Joo, te rupeet tekee eteen. Joo. Mä rupeen. Ihan sama vaikka tänne joku spannuvaa. Joskin sinne kukaan spannuvaa, kun ne on kai korjannut sen bugin, ettei... Tai jotain yrittänyt ainakin korjata sitä, että sinne sisälle spanva. No oma ongelma. No kyllä mä tästä itse kyllä tykkään jonkun aika paljon. Toinen puoli on vähän... Eiku ei oo. Ihan symmetriset. Onko... Hei tässähän... Tätä eikös ei täytetty tässä pitäis olla... Joo, nyt se on hyvä. Ehkä. No on se. Eikös tässä ylällä pitäisi olla semmonen juttu? Missä ylällä? Eiku, ei mitään. Tää on tarpeeksi hyvä. Heart. Joo, tää on kyllä mun mielestä. Tää on taas muitten teoks. Oli ottanut vielä mattojakin. No mä laitoin vähän mattoja. Laitoin nyt pari kappaletta. Kato taas. Oho, vähän valkoinen tää tausta. Tää on pixel art, mä tiesin. Tää on ok. Tää on ok. Koska mä en ite hirveän tykkää pixel artista. Sitten et ai saakeli mun silmät. Okei. Tää on kyyd. Tää on kova. Oo, tää on epic. Ai ei lankas. Ai tää on epic. No joo, koska nuoli menee sydämestä. Joo. Tääkin on epic. Mikä on tää on epic. Koska tää on tehty selkäranka ja... Oikea sydän. Niin. Se kun lagaa tässä. Tää on good. Kaikilla on nuoli. Mä laitan tää ok. Niin, tai joku ase, okay. Mennä, tai joku miekka. Ok. Tää on good. Mä en hirveen tykkää tästä isosta sydämestä, mut sit tää toinen sydän. Mitä? Onks tää joku leikkaus? Tää on semmonen leikkaus. No varmaan voi olla. Tää on ok. Mä en oikein tajunnut tota. I love you. Kissa ja sen takia ok. Ok. Heart. Tää. Ok. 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 Mä en kyllä se ok. Mitään puuppeja. Okei, tää on epic kans. Oho, mä otin vaikka screenshotin. Tää on siisti. Mä laitan kyyd. No niin. Tää on meijä. Kaikki laittaa tää puuppia tyyli. No niin, tää on vaan tämmönen simppeli sydän. Voi se haittaa. Mä eikö panosta? Jaa. 11. Mä oltiin viimeisimpiä, mä tiesin.
Joo. Kiva juttu. Ei ollut kyllä, mä vähän tiesin, että meistä tulee viimeisiä. Eiköhän mennä seuraavaan matsi pariin. Joo. Tää on oikeesti varmaan leikata tää video jonkun verran, koska tästä voi tulla jonkun aika pitkä. Joo, olisi kiva, että tulis myös ihmisiäkin. Ihmisiä, kiitos. Mä hupparin pois. Joo. Joo. Ihmisiä olisi kiva, että tulis. Tupsutassu has quit. Mitä? Joku tupsutassu on liivannut tästä. Tupsutassu, mikä vitsi. Ollut suomalainen. Mikä vitsi. Tiedätkö mitä? No. Tieto näyttää nykyään sille, mikä se vanha Minecraft-hahmo oli. Niin näyttääkin, munkin mielessä näyttää. Tai niin, siinä se yhdessä IG-kuvassa näyttää, kun se Minecraft. Ne. Jep. Muutenkin mutta, varmaan näyttää. Mutta varmaan leikataan aika paljon tässä odotteluhuoneessa, kun... Niin kuin ei täällä oo. Mitäs se jaksaa ottaa? Niin, ihan come on, joinakkaan nyt. No niin, nyt kohta alkaa peli. Mikä löytää? Eipä alkanu. No eipä alkanu. No niin, nyt alkaa. Eipä alkanu. Kyllä alkaa. Okay, no niin. Good luck, have fun. No, GL. GL, have Eks. Fun. No niin. Mappi, Iron Man, Map. Game, robot, pensil. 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 Mappi. Rautamies. Ma... Peli, robotti ja kynä. Pensil, mä nyt en peliä jaksa. Kyllä se... Häh? Mä nyt peliä mitä... En mä tää peliä jaksa nytten kyllä rakentaa. Pensil. Oisko semmonen ihan normaali pensil? Tiedät kyllä varmaan. Tehdäänkö pensilin kaseen? Et ok, jos mä ehitän. Joo, mä voin tehdä kumiin. Tai sen kynän. Tee sä pensil kase. Mistä? No vaikka jostain mustasta ja harmasta villasta, ei ihan sama mulle. Musta ja harmaa villa, tosta musta. Voisi tehdä myös paperin tähän. Tosta ja harmaa. Väärä. Mistä voisi tehdä paperin? Jos mä laitan sen sisälmy... Jos mä laitan niinku ulkoa silleen... Ihan sama. Tai siis laita silleen auki tavallaan sen. Sit laitat sinne pari... sellaista minikynää sisälle. Kyllä mä tän pensilin saan yksin tehtyä. Ei se mitenkään superhankala oo tehdä sitä. Ne. Näyttääkö hyvällä? Eipä näyttäny! Teet vaan jonkinlaisen. No mä... No, mä yritän hahmotella se. Minkälainen ois? No ei tää munkaan oo mikään maailman helpoin, mutta kyllä mä tän saan tehty. Kun mä oonkin sijasonet, niin se ei tarkoita, että mä oon hyvä. Mä oon ihan huono rakentaa, mutta kun mä oon vaan lanannut tätä builpadlea joskus ihan vitsisti, niin sen takia... Sen takia mä oon sijasonet. En mä oikeesti mikään hyvä oo rakentaa. Tästä tulee kyllä aika iso kynä. No? Tee aika iso pensilkase, koska katsot tää kynän koko. No tästä, onkohan tää hyvä koko pensilkaselle? Joo, mä voin tulla kohta auttaa. Joo. Nimittäin mä en oo todellakaan hyvä tekee mitään. No tää kynä näyttää nyt tähän. Tehän silleen, että se tää kynä tavallaan mahtuu sinne. Joo. Ajattele nopeasti, no tavallaan täytintä. Sitten lyijy. Joo, hieno kynä on. Tää on oikeesti nätti. Ois pitänyt tehdä kyllä. Ihan sama, mä teen nopea. Mä vähän laajennan tää kynä. Mä tuun ihan kohta auttamaan. Mä vaan nopeen laajennan tää kynä. Okei, meillä on vielä 4 minuuttia aikaa, joten ei meillä vielä ole mikään kiire. Ne.
Hän tästä jotain tuu. Häh? Siis ootapa sitten. Tänne sisälle pitää. Niinku hitto. No niin. En voi vielä sanoa, että meillä olisi mahdollisuus voittaa, mutta katota. Ei välttäisi. Näin! Ei kun hitto tuonne jää rakko. Näin. Okei, meillä on vielä 2 minuuttia ja 40 sekuntia. Hieno pensilkase. No kunhan tää kynä sinne mahtuis, niin tosiaan kova. Tässä on se niinku se, joka avataan puoliksi auki, käykö? Joo, niin sitä mä tarkoitinkin, teet sellasen. Tää on taas liian matala tää kynä. Oi jumala, tää on ihan pyllystä, kun ei nyt. Tää on ihan liian matala. Teet sinne pari jotain vaikka värikynää, ihan quickly. Miten? No, miten? Jos on puoliksi auki, niin. Joo, kyllä tää kynä sinne mahtuis. On tuossa vaan oikea elämä. No niin, äkkiä. Oi perse kukkuseen. No niin. Tää on tosi kiva tehdä tätä, kun pitää saattaa tällaiseksi hienoksi, mutta kun ei minä tätä osaa tehdä. Tää on saakeli hankalaa. No niin, tämäkin. Mä oon vielä hankalempaa, kun pitää saattaa näyttää hienolta tää kynä. No nyt mä teen tänne pari kynää. Ja minuutti vielä. Mitä hemmettiä? Äkkiä. Joo. Tästä äkkiä vaikka Red Bull. Tohon noin. Sitten. No niin. Siinä on terävä kynä. Olisiko hyvä? Häh? Nää on vähän tummempia kuin nää toiset. Näin se, että. Mä tarvin jotain muutakin. Yellow! Ja pitää tehdä sille, että tänne mahu kulkee. Noin muuta. Onko mä haluan mustaa? Noni. Noni. Ei vitsi, ois ehtinyt kirjoittaa, että pensilkase. Ihan sama. Se on nytten kiinni. Ihan sama. Aha. Tää on siisti. Tää on good. Mulle tää on epic. Ei, tää on epic, joo. Okei. Okay. Tää on ok. Ei, tää on good. Tää en minä tiedä, tää on ok, koska tää on ok, mä en tiedä. Eikö ei juttu sanoa? No ihan sama. Tää on ok. Nee. Koska hirveen monessa, mä oisin kyllä voinut, no hirveen monessa pinkkiä kuvia, kun niissä on punainen. Niin, ja mä en hirveen tykkää tosta rungosta. Mutta, mikä? Kynä, okay. Good. Tää on iso kynä, niin sen takia. Tunnistaakohan kukaan, että se on pensilkas? Uga. Toi, mä oisin kun boob. Joo, jollain puuppia. Kaikilla puuppia kädessä. No ei se niin kauhea voinu olla. Tää on ok. No. Joo, ok. Niin, mutta me oltais voit olla tää keltaisella noin. Mitä hemmettiä? Tää mitään kynä on nähnyt. Si, aha, semmonen sana sinne. Puup.
Mitä? No ei mitään. Vaikka mä tiedän, ettei se ollut sille kunnolla, mutta... Fortnite was said to be a good game till they ruined it. Joo. Tämä ei ole kynää. Täällä on tää kynä. Mikä on tää? Ok. Mutta miksi tässä on joku piano? Oko? Me oltiin 7 siellä, ei sieltä vikoja oltu. Joo. No. No niin. Tää, musta tuntuu, että tää video voisi olla tässä. Koska tää on niin. 20 minuuttia, tää pitää leikata huolella. Mut, joo, muistakaa tykätä tästä videosta. Tilata meidän kanavat. Muistakaa laittaa myös kello päälle, koska sitten saatte ilmoitukset ihan kaikista videoista, mitä me julkaistaan. Tai mitä mä julkaisen. Joo, toivottavasti pidit tästä videosta ja nähdään ensi videossa. Moi! Moro!